punainen. Sen siitä työnteosta saa palkinnoksi, kun olen tehnyt paljon ylitöitä sanomatta niistä mitään. Tuon punaisen merkin lisäksi meillä saa 8 tunnin säännön rikkomisesta äärettömästi kiitosta, semmoinen palkitsee. Vakavasti puhuen, kyllähän sen jokainen tietää, että liian pitkät työajat vaikuttavat omaan pollaan. Siitä haaveilen myös, jos 20 vuoden jälkeen saisi kultakellon. Sitä odotellessa viimeinen laittaa valot pois. Nolla toleranssi korvauksettomalle ylityölle. 8tuntia.fi